Hei, minun nimeni on Laura Tuominen ja työskentelen JHL:n keskustoimistolla sopimusasiantuntijana ja vastaan erityisesti henkilökohtaiseen apuun liittyvistä kysymyksistä ja olen ollut neuvottelemassa viimeisintä Heta-TESin työehtosopimusratkaisua. Tervehdys munkin puolesta, Hanna Katajamäki sopimusasiantuntijana JHL:ssä ja tällä menneellä neuvottelukierroksella Lauran työparina tässä Heta-TESissä. Eli esittelemme tässä nyt sopimusratkaisun, joka on lähtenyt käyntiin 1.10.2023 alkaen. Ja tämä työehtosopimus on voimassa tuonne huhtikuun loppuun 2025. Ensinnäkin, mistä on kyse, kun puhutaan Heta-TESistä? Heta-TES on henkilökohtaisia avustajia koskeva työehtosopimus, mutta sitä sovelletaan erityisesti henkilökohtaisen avun työnantajamalliin, eli sellaisiin työsuhteisiin, jossa vammainen henkilö itse toimii avustajansa työnantajana tai vammaisen henkilön edustaja. Ja tämä työnantaja on järjestäytynyt Heta-liittoon. Ja sopimusosapuolina ovat siis työntekijäpuolelta ammattiliitto JHL, eli me, ja sitten työnantajapuolelta henkilökohtaisten avustajien työnantajien liitto, Heta-liitto. Ja työehtosopimuksen piirissä arvioidaan olevan vähintään 7000 avustajaa, joista JHL:n jäseniä on noin 3000. Ja tällä hetkellähän henkilökohtaisen avun työnantajamalli on yleisin tapa järjestää henkilökohtaista apua. Kokonaisuudessaanhan työnantajamallilla työllistyy yli 20 000 henkilökohtaista avustajaa. Ja tässä heti alkuun kannattaa korostaa sitä, että on todella tärkeää, että sekä työnantajat että myös työntekijät järjestäytyvät, koska sitä kautta saadaan myös laajennettua näitä työehtosopimuksen ehtoja koskemaan suurempaa osaa alalla työskentelevistä ihmisistä. Heta-TESin tämän sopimuskauden sopimuskausi on pituudeltaan tosiaan sellainen, että se päättyy 30.4.2025 ja alkoi 1.10. Palkankorotukset ajoitetaan sillä tavalla, että ensimmäinen niin sanottu kompensaatioerä, joka on 400 €, maksetaan 15.12.2023. Sen tarkoituksena on kompensoida neuvottelukierroksen venymisestä johtuvaa palkankorotuksien viivästymistä. Meillähän kesti neuvottelukierros aika pitkään, 8 kuukautta. Ja tässä edellytyksenä on se, että yhdenjaksoinen työsuhde on alkanut viimeistään 1.11.2023. Ja työntekijän on oltava palkanmaksun piirissä maksupäivänä. Osa-aikaisille maksetaan sovitun työajan ja täyden työajan suhteessa, ja vaihtelevaa työaikaa tekevillä työaika lasketaan keskiarvo 3 kuukauden tarkastusjaksolta 1.8. alkaen. Mikäli tässä on asioita, minkä soveltamiseen haluatte lisätietoa, niin Heta-liiton verkkosivuilla on myös täsmentävä ohjeistus tähän kompensaatioerän maksatukseen. Kannattaa käydä sitä kautta tutustumassa siihen, jos on lisäkysymyksiä. Näette tässä kalvolla myöskin QR-koodin, mitä kautta pääsette JHL:n verkkosivuille katsomaan tarkemmin työehtosopimusta ja tätä palkankorotusratkaisua, mikä tähän sisältyy. En esittele tässä tarkemmin näitä tuntipalkkataulukkoita kokemuslisät portaineen, vaan ne löytyvät tosiaan tuolta verkkosivuilta. Mutta ajatus on se, että 1.1.2024 astuu voimaan ensimmäinen tuntipalkkojen korotus, ja se tehdään siten, että se yhdistyy palkkaryhmäuudistuksen uusiin palkkaryhmittelyihin. Eli kannattaa tutustua siihen, että millä tavalla oma palkkaryhmä jatkossa rakentuu, koska sitä kautta määrittyy sitten se ensimmäinen palkankorotustaso. Toinen palkankorotus tällä sopimuskaudella on tulossa voimaan 1.7. Ja tosiaan tässä on myöskin kyse siitä, että palkkaryhmäuudistuksen kautta eri palkkaryhmissä sitten on eri suuruiset palkankorotukset, joihin kannattaa sitten omalta osaltaan tutustua.
Miksi tätä palkkaryhmittelyä on uudistettu? No ensinnäkin sen takia, että halusimme saada sellaisen palkkaryhmittelyn, joka huomioi aiempaa paremmin ja laajemmin tehtävien vaativuuden ja toisaalta vastaa myös paremmin uudistuvan vammaispalvelulainsäädännön tarpeisiin. Toisaalta tarkoituksena oli nostaa palkkatasoa sekä vaativammissa tehtävissä että myöskin alimmissa tuntipalkoissa, ja tämä oli se tapa, millä lähdimme sitä ratkaisua rakentamaan. Ja palkkaryhmittely tulee siis voimaan 1.1.2024, joten kannattaa varmistaa mahdollisimman pian se, että mihin palkkaryhmään omat työtehtävät oikeuttavat. Palkkaryhmä A määräytyy jatkossa siten, että työntekijälle maksetaan vähintään palkkaryhmän A mukaista tuntipalkkaa, jos hänen työtehtävänsä ovat pääsääntöisesti avustamista päivittäisissä toimissa, työssä, opiskelussa, vuorovaikutuksessa, vapaa-ajan toiminnassa tai yhteiskunnallisessa osallistumisessa, eivätkä ne oikeuta palkkaryhmän B1, B2 tai C mukaiseen tuntipalkkaan. Palkkaryhmä B, eli B1 ja B2, muodostuu jatkossa siten, että on tosiaan jaettu alaryhmiin nämä palkkaryhmät, ja työntekijälle maksetaan vähintään palkkaryhmä B:n mukaista henkilökohtaista tuntipalkkaa, jos hänen työtehtäviinsä sisältyy pysyvästi sellaisia vaativia omahoidollisia tai muita tehtäviä, jotka JHL ja HETA-liitto ovat yhteisesti vahvistaneet kuuluvaksi palkkaryhmään B. Edellytyksenä on lisäksi, että työtehtävän tulee kohdistua siihen henkilöön, jolle henkilökohtainen apu on myönnetty. Työtehtävän pysyvyyttä arvioidaan aina tapaus- ja työntekijäkohtaisesti. Työtehtävän ei tarvitse toistua päivittäin tai viikoittain kyseisen työntekijän kohdalla, jotta pysyvyysedellytys täyttyisi. Palkkaryhmään B kuuluvat työtehtävät ovat jatkossa seuraavia. Ensinnäkin uutena työtehtävänä on kokonaisuus, jossa määritellään työtehtävät, joissa tehdään avunkäyttäjän nostoja ja siirtoja. Edellytyksenä on se, että avunkäyttäjän tulee olla vähintään 12-vuotias. Toinen tehtävä on intiimihygieniassa avustaminen. Kolmas tehtävä on suolen toimintaan ja tyhjennykseen liittyvät toimenpiteet. Ja neljäs tehtävä on avanteeseen liittyvät työtehtävät. Ja täsmälliset määritelmät näistä löytyvät työehtosopimuksen liitteestä 1, mihin on enemmänkin sitten täsmennetty, että mitä näillä tarkoitetaan. Ja tuossa aiemmin esitetyllä QR-koodilla muun muassa pääsette suoraan sinne TES-sivuille, mutta myös JHL:n verkkosivujen kautta etsimällä työehtosopimussivut. Palkkaryhmä B2 koostuu jatkossa niin sanotuista itsehoidollisista tehtävistä, eli siellä on lääkkeiden itsenäinen jakaminen, pistoksena annettavien lääkkeiden annostelu ja pistäminen, vaativa haavanhoito, hengitystien toimivuudesta huolehtimisessa avustaminen siltä osin kuin tehtävä ei kuulu palkkaryhmään C, PEG-ruokintaletkun vaihtaminen, työntekijän suorittama katetrointi, kystofiksiin liittyvät työtehtävät, ja tosiaan tässäkin kannattaa tarkistaa ne tarkemmat määritelmät sieltä työehtosopimuksen liitteestä 1. Palkkaryhmä C on jatkossa sellainen, että työntekijälle maksetaan vähintään palkkaryhmä C:n mukaista henkilökohtaista tuntipalkkaa, jos hänen työtehtäviinsä sisältyy pysyvästi sellaisia tehtäviä, jotka JHL ja HETA-liitto ovat yhteisesti vahvistaneet kuuluvaksi palkkaryhmään C. Edellytyksenä on lisäksi, että työtehtävän tulee kohdistua siihen henkilöön, jolle henkilökohtainen apu on myönnetty. Työtehtävän pysyvyyttä arvioidaan aina tapaus- ja työntekijäkohtaisesti. Työtehtävän ei tarvitse toistua päivittäin tai viikoittain, jotta pysyvyysedellytys täyttyisi. Ja nämä tehtävät jatkossa palkkaryhmässä C ovat sellaiset, että ensinnäkin hengityslaitteen varassa elävän henkilön henkilökohtaisena avustajana toimiminen edellyttää tähän. Edellytyksenä on, että kyseessä on pysyvä avustaminen hengityslaitteen käytössä.
Ja tässä on tarkennuksena myös se, että jos avunkäyttäjä pystyy asentamaan maskin itse, ei kyse ole palkkaryhmän C-työtehtävästä. Toinen työtehtävä, joka kuuluu palkkaryhmään C, on saattohoitovaiheessa olevan avunkäyttäjän avustajana toimiminen. Ja kolmas työtehtävä, joka kuuluu palkkaryhmään C, on vaativissa kommunikointiin liittyvissä työtehtävissä avustaminen. Tässä määritelmänä on se, että päivittäisiin työtehtäviin kuuluu puhetulkkauksen, taktiilin, pistekirjoituksen, viittomakielen tai viitotun puheen käyttäminen ja taidot toimivat avunkäyttäjän kommunikoinnin edellytyksenä. Kokemuslisiin on myös tullut muutoksia ja parannuksia, ja nämä tulevat samalla voimaan 1.1.2024 samalla kuin tämä palkkaryhmäuudistus. Ensinnäkin kokemuslisätaulukkoon tulee yksi kokemuslisäporras lisää 14 vuoden kohdalle, ja myös kokemuslisän kertymistä helpotetaan. Eli jatkossa kokemuslisään oikeuttavaksi työskentelyksi katsotaan ne henkilökohtaisena avustajana tai samankaltaisissa tehtävissä tehdyt työskentelykuukaudet, joina työntekijä on työskennellyt vähintään 30 tuntia tai 14 työpäivää yhdessä tai useammassa työsuhteessa. Aiemmin on edellytetty 35 tunnin työskentelyä. Ja tässä otetaan huomioon myöskin 1.1.2022 alkaen kertyneet työkuukaudet. Mutta tosiaan kokemuslisää tämän helpotetun portaan kautta aletaan maksaa 1.1. eteenpäin. Mutta tämä tarkoittaa siis sitä, että 1.1. voi jo saada tämän uuden kertymismallin kautta kertynyttä kokemuslisää, mikäli on työskennellyt 1.1.2022 alkaen tämän mukaisesti. Ja tämä on iso merkittävä uudistus avustajille, koska hyvin suuri osa työskentelee osa-aikaisesti pienillä tunneilla, joten tämä nostaa monia pitkään työskennelleitä avustajia kokemuslisien kertymisen piiriin. Lisäksi on kirjaus takautuvuudesta koskien tätä kokemuslisän maksatusta, eli työntekijän tulisi esittää työnantajalle selvitys viimeistään kuukauden kuluessa työsuhteen alkamisesta tai kokemuslisän kertymisestä. Jos selvitys esitetään takautuvasti, tähän työsuhteeseen perustuvaa kokemuslisää maksetaan enintään 1 vuoden ajalta takautuvasti siitä, kun selvitys on esitetty. Eli nyt kannattaa tarkistaa, minkälainen oma tilanteesi on, että onko sinulle mahdollisesti kertynyt jo aiemmilta vuosilta kuukausia, jotka voisivat oikeuttaa kokemuslisään. 1.1. alkaen niitä voidaan sitten ottaa maksatuksessa huomioon. Yksi asia, mikä tuli matkan varrella myös sopimuskierrokselle neuvottelukysymykseksi, oli se, että Petteri Orpon hallitusohjelma varmistui kesäkuun loppupuolella, ja silloin tuli tietoon se, että hallitus suunnittelee uudistusta, jonka mukaan ensimmäinen sairauspoissaolopäivä tulisi olla jatkossa palkaton. Ja halusimme varmistaa sen, että jatkossa HETA-TESin piirissä oleville ei tällaista tilannetta tulisi vastaan, vaikka hallitus tällaisen lakimuutoksen työsopimuslakiin tekisikin. Eli työehtosopimusta on nyt muutettu siten, että siellä lukee jatkossa näin, että sairausajan palkanmaksujakso kestää sairastumispäivää seuranneen 9. arkipäivän loppuun, enintään kuitenkin siihen saakka, kun työntekijän oikeus sairausvakuutuslain mukaiseen päivärahaan alkaa. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että HETA-TESin piirissä työskentelevillä ei ole riskiä nyt siitä, että ensimmäinen sairauspoissaolopäivä tulisi palkattomaksi, vaikka lainsäädäntö muuttuisikin. Ja sitten mennään eteenpäin työaikoja ja muita teemoja koskeviin kysymyksiin. Nämä olivat myös erittäin tärkeitä ja haastavia teemoja neuvottelukierroksella. Kyllä vain. Hanna, voit esitellä näitä, ole hyvä. Kiitos Laura. Tosiaan Laura tuossa alkuunsa mainitsi, että neuvottelukierros oli tällä kertaa erityisen pitkä, noin 8 kuukautta. Ja tämä pitkän vuoron korvaus oli yksi niistä asioista, mistä meillä erimielisyys neuvotteluosapuolten kesken oli hyvinkin pitkälti.
Eli JHL tavoitteli siinä taloudellista kompensaatio niille henkilökohtaisille avustajille, kenen työhön kuuluu tämmöisiä ylipitkiä työvuoroja. Ja lopulta siitä sitten hyväksyttiin sovittelijan antama osasovintoesitys, mikä nyt tässä alla on sitten näkyvissä. Ja tämä TESin määräys tulee voimaan nyt 1.9.24 alkaen. Ja kuten on nähtäville, siitä korvaus koskee molempia eri työaikamuotoja. Se maksetaan niin yleistyöajassa kuin jaksotyössä. Tosin hieman poiketen toisistaan johtuen siitä, että työaikalain ja työehtosopimuksen mukaan yleistyöajan ja jaksotyöajan määräykset ovat hieman poikkeavat keskenään. Mutta kuten huomaatte, niin siellä ensimmäiset tunnit, ensimmäinen korvaustaso on hieman erilainen, mutta sitten mentäessä kohden niitä pisimpiä vuoroja, niin tasoittuu korvausten määrä molemmissa työaikamuodoissa. Ja tämä korvaus tulee maksettavaksi aina niissä tapauksissa, kun tehdään pitkiä vuoroja työnantajan aloitteesta, sillä tavalla, että niistä on kuitenkin sovittu etukäteen. Nyt pitää erottaa se asia, että ei mene sekaisin ylityökorvaus ja tämä pitkän vuoron korvaus. Ne ei poissulje millään tavalla toisiaan, vaan jatkossa ihan yhtä oikeutettuja olette ylityökorvaukseen, kuten tähänkin saakka, mutta tämä pitkän vuoron korvaus tulee rinnalle niihin tilanteisiin, kun niistä vuoroista on etukäteen jo sovittu. Ja kaikissa tilanteissa, kun se tehdään työnantajan aloitteesta, ei silloin, kun sopimus on tehty työntekijän aloitteesta. Ja koskee kaikkia muita työehtosopimuksen työaikakohtia, paitsi sitä pykälää, jossa sovitaan työajoista ja lepoajoista poikkeamisesta matkojen aikana. Vain se kohta jää tämän korvauksen ulkopuolelle. Sitten saavutettiin lisäksi 2 uutta arkipyhää ja nyt voimme iloksemme kertoa, että tulevan sopimuskauden jälkeen Hetatesista ei puutu enää arkipyhiä, kun myös loppiaisista ja helatorstaista tulee ylimääräisiä palkallisia vapaapäiviä. Eli 1.1.24 sinne tulee loppiainen lisäksi ja vuonna 2025 alkaen helatorstai mukaan lukien. Ja siitä eteenpäin luonnollisesti molemmat ovat korvattavia arkipyhiä. Sunnuntaityön aikaistuksessa edettiin. Tähän saakkahan sunnuntaityö on laskennallisesti alkanut aina sieltä kello 00. Ja nyt uudessa kirjauksessa sunnuntaityö huomioidaan jo sieltä lauantai-illasta kello 21 alkaen. Ja pykälä tulee voimaan 1.1.24, eli hyvin pian. Toki neuvottelu on aina neuvottelua, eikä se voi päättyä niin, että vain me JHL:nä olisimme saavuttaneet jotain, joten työnantajaliittokin sieltä saavutti itselleen asettamiaan tavoitteita, ja yksi niistä on tämä jaksotyön käyttö ja siellä 4 viikon jaksojen mahdollisuus. Sinne saatiin tämmöinen rajoittava pykälä, mikä on ihan vastaava kuin tuolla sote-sopimuksella, ja sillä pyritään rajoittamaan sitä, että 4 viikon jaksoja ei käytettäisi säännönmukaisesti. Se vaatii poikkeuksen siellä, että on perusteltua käyttää 4 viikon jaksoa. Sitten toisena niin sanotusti nukkumispykälän lievennys. Ja siinä on aiemmin ollut se kirjaus, että työntekijälle on annettava yöaikana mahdollisuus nukkua, niin jatkossa se on hieman lievempänä kirjauksena, että jos olosuhteet esimerkiksi tapahtumien osallistuttaessa tai matkojen aikana liikennevälineissä ovat sellaiset, että nukkumismahdollisuuden antaminen työntekijälle ei ole kohtuuden mukaan järjestettävissä, sen antamisesta voidaan poiketa. Mutta vain näissä matkojen aikana tai muissa tapahtumissa olosuhteista johtuen. Sitten meillä jatkaa työryhmiä, eli jatkokausi sairausajan palkan työryhmälle. Tämä on ollut aiemmalla sopimuskierroksella ja sen teeman parissa jatketaan myös tämä tuleva kausi. Sitten toisena työryhmä 5-päiväiseen vuosilomaviikkoon siirtymisen arvioimiseksi ja kolmantena tekstityöryhmä, jossa työryhmän tehtävänä on tarkistaa ja arvioida työehtosopimuksen määräyksen oikeakielisyyden ja sisällöllisen ymmärrettävyyden osalta, eli työehtosopimuksen luettavuutta ja ymmärrettävyyttä parannetaan. Tässä tiivistettynä iso paketti. Kyllä. Ja tosiaan JHL:n verkkosivuilta löydätte työehtosopimuksen. Kannattaa tutustua tarkemmin näihin eri määräyksiin.
jotka on myöskin täsmällisempinä siellä. Tämä oli lähinnä tiivistys isosta kokonaisuudesta ja haluamme kannustaa, että selvitätte, että mihin kaikkiin uusiin työehtoihin olette oikeutettuja jatkossa. Ja haluamme myös korostaa sitä, että tosiaan järjestäytyminen on tärkeää ja nämä työehtojen parannukset kuitenkin myös saatiin aikaan sillä, että henkilökohtaiset avustajat olivat myös valmiita tukemaan näitä meidän työehtosopimustavoitteita esimerkiksi lakkoilemalla ja muutenkin järjestöllisin toimin. Ja ilman yhteistä ponnistusta ja ilman jäseniä ei myöskään saada parannettua työehtoja, joten toivotamme uudet jäsenet myös mukaan ja meillä on paljon tehtävää työehtojen kehittämiseksi jatkossakin. Kiitos. Kiitos.